No niin, morjesta morjesta. Tässä arkikävelyllä ja tänään mä ajattelin höpötellä teille ihan niitä näitä ja semmoista, että ei mitään se kummempaa. Mä testaan tätä pystyvideota tässä näin niin tarkoituksella, että liikun tässä lähiössäni ja höpöttelen ja katson mitä tää laatu on. Onko tähän kauheeta. Jos tää on hyvä, mä tein näitä vähän useammin. Mä oon tehnyt silloin yhdessä välissä niitä vaakavideoita lähimetässä ja ne oli ihan ok, mutta sitten mitä jos tää pystyvideo, niin toimii, niin miksei näitäkin tekisi. Tänään on tosiaan aika kehno sää, mutta kyllähän tästä niin kuin jotain matskua saa. Haetaan sitten tämä takakamerakäyttö, vaakalinssi, tai siis laajakulmalinssi. Niin tämä on itse asiassa näistä ehkä paras tämä laajakulmalinssi silloin, kun kävelee ja kuvaa, koska se koko, kuvan koko on niin iso, niin siinä on helpompi kropata sen kuvan sisään niin kuin kuvan vakauttimen kannalta. Ja tässä huomaa esimerkiksi tämän, että siniset näkyy vahvoina ja vihreät on suhteellisen tummia. Nämä on tämmöisiä niin kuin yleisiä juttuja, mitä on niin kuin Samsungin näissä puhelimissa havaittu. Miksi mä haluan testata pystyvideota näin, niin on se homman nimi, että nykyään pystyy lataamaan YouTubeen pystyvideoita. Ja 4K:na mä kuvaan tämän 30 freimiä sekunnissa, vaikka 1080p on se, millä yleensä katsotaan näitä videoita. Mä itse asiassa mietin yhdessä välissä sitä, että kun mä tein niitä perushöpöttelyvideoita ja kävelin tässä lähiöissä, niin mä voisin testaa, miten paljon tämä kuva heiluu, jos se olisi semmoinen selfie-tikku ja sitten pitäisi siinä videot, koska tässä on kuitenkin kuvan vakautus olemassa. Ja tavallaan, kun se kuvaa tämmöiseen yhteen putkeen, niin ainoa asia, mikä siinä on haasteena, mun pitää painaa tuosta ruudusta, että mä laitan pikapauselle. Ja sen pikapausen aikana mä liikun ja höpöttelen, niin periaatteessa se on niinku tavallaan aika semmoinen sanotaan prosessina, että mulla on koko video valmis siinä vaiheessa, kun tää video niinku, että mun ei tarvitse yhdistellä klippejä ja tehdä tämmösiä prosesseja, vaan se on yksi litania pump valmis ja se on niinku siinä. Ja se on tavallaan niinku ihan hyvä. Mun pitäisi luoda semmonen välilehti tai kategoria sinne siis just sinne YouTubeen, että pystyy sanoa, että nämä on pystyvideot, niin ihmiset voi katsoa niitä, ne on tarjottu nimenomaan puhelimelle katsottavaksi, niin kuin valtaosa sisällöstä. Että se on kumminkin 80% kaikista kulutetaan mobiililaitteilla, niin jos joku haluaa katsoa pöytäkoneella, niin sille löytyy vaikka mitä matskua, mutta se, että sä saat vaakakuvasta hyvää, niin silloin pitäisi käyttää enemmän aikaa ja sitten pitäisi käyttää jalustaa ja gimbalia ja tämmöisiä juttuja, jos sitä haluaa liikkeestä. Okei, kyllähän ne oli ihan ok ne vaakavideot, mitä tein aiemmin, mutta pystyvideo tuntuu jotenkin luonnollisemmalta katsoa esimerkiksi puhelimen näytöltä. Ja sit sun ei tarvitse kääntää sitä puhelinta, vaan sä voit mukavasti pitää just niin kuin sä haluut. Et semmosta. Ja tästä testataan pitkämatkalinssiä, näyttää aika pahalta ja ohjataan sitten laajakulmaa näin huomattavasti parempi. Tähän on varmaan tulos itse asiassa kuin asfaltti, mutta en ole ihan varma. Mutta käytännössä niin kuin, pointti tässäkin on niin kuin aina harjoitella ja tutkia, että miten tämä toimii, tämä niin kuin pystyvideoformaatti YouTubessa. Suosiiko YouTube niitä tulevaisuudessa enemmän, koska se on aika kova palla niille se, että niin kuin sosiaalisen media-alustat kasvaa kovaa tahtia. YouTuben kasvu on pysähtynyt tavallaan, koska se on jo niin kuin iso, että sille ei ole enää uusi käyttäjä, mutta totta kai niin kuin Roomakin, sen piti koko ajan sotia ja levitä, jotta se oli olemassa. Ja sitten kun se ei enää levinnyt, niin sitten se vähitellen hajosi. Ja no, se oli sen aikakauden loppu. Mutta tavallaan eihän se niin kuin väärin ole. Jatketaan sitten storia ihan näin. Ihmisiä niin annetaan rauha. Mutta joo. Tavallaan niin kuin se, miksi pystyvideo olisi niin kuin myös optimaalinen on, että yhä enemmän niin kun halutaan sitä funktionaalisuutta esimerkiksi, että kun monilla on 2 TV:tä tietokoneessa kiinni ja yksi niistä TV:stä tai näytöistä on pystyssä sen takia, että sä voit katsoa siinä niin kun tämmöistä silmääntävää dataa, esimerkiksi jotain kalenteria tai numeroita tai taulukkoja tai jotain vastaavaa, niin samalla tavalla TV:tkin alkaa olla tämmöiset, että pystykuva on parempi mainosnäyttö kuin vaakakuva. Vaikka jos sä katsot elokuvaa, silloin sä haluat pysyä paikallasi ja katsoa sen niin kuin vaakakuvana, kun se on niin kuin tarvitsisi olla semmoinen, niin kuin, että
third person perspective, eli sä katsot niinku jonkun silmin sitä asiaa. Sen takia laajakulma on niinku se parempi, mutta pystykuva on silloin parempi, kun sä niinku et katso sitä pidemmän aikaa, eikä se on niinku sillä tavalla niinku semmonen samanlainen kertomus. Et se on niinku luova valinta tehdä pystyvideota vaakavideon sijaan. Mut joo. Tässä vaiheessa te varmaan mietitte, että no mitä mulle kuuluu, mitä mä teen, tämmöstä. Mä oon miettinyt kovasti sitä, että mä teen Instagramia, alan tekee vaan ihan vaan höpö selfie ja tämmöstä materiaalia vaan sitä varten, että mä oon miettinyt, että se alusta ei oikeastaan mihin suuntaan kehittynyt. TikTokin puolella mä huomasin sen, että mun pitää keskittyä ruokavideoihin. Ne on ne, mitkä ihmisiä kiinnostaa eniten. Matkavideot ei niin paljon, eikä ravintolavideot niin paljon. Kyllä ne saa näyttökertoja ja kyllä niistäkin tulee reagointia ja tämmöstä. Mutta siitä tulee enemmän painetta muuhun sisältöön. Et monille se ruokavideo on se päivä ykkösyttö. Kaikki muu sisältö on vaan niinku bonusta. Tämmösen havainnon tein tossa noin. Vaihdetaan sitten taas tuohon laajakulmalinssiin. Tässä on pieni aina... Toi viive on semmoinen asia, mikä on mun mielestä vähän niinku pieni haaste jopa. Et se tekee sit semmoisen vähän niinku... laittaa katsojan pauselle sen puolikas sekunnin ajaksi, joka on semmoinen ehkä vähän... Niin kuin mun silmän rasite, mutta sitten taas on se ihan käytännön juttuja. Nyt olisi taas tarkoitus, että vähän niin kuin joka päivä tekisi näitä höpöhöpöjä ja kävelisi tätä lähiötä, niin tässä tulee tämmöistä niin kuin arkihommaa. Mut joo, tämän videon pointti on ne pystyvideot, ne on vähän niin kuin höpötelty. Tässä mä katsoin myöhemmin, miltä tämä näyttää, kun se uploadaantuu täyteen resoluutioon. Ja sit mä tiedän, että mitä kaikkea tässä formaatissa voisi tehdä ja kuinka paljon tää tärisee oikeesti, koska tässä näytössä tää näyttää siltä, että tää menee suhteellisen vakaasti, mutta se, että kuinka paljon se tärisee siinä vaiheessa, kun sitä katsoo valmiina, niin se on se tärkeä juttu. Hei, ei siinä. Mä kiitän jälleen, että te katsoitte ja oikeesti kaikille hyvää päivää. Tää on itse asiassa lauantai-aamupäivä, syyskuun ensimmäinen viikonloppu. Ja aika paljon työjuttuja ja projekteja on alkamassa, niin katsotaan saas me niitten ohesta vähän jotain kivaa matskua teille, jotain hauskaa, höpötellään tämmöstä. Mutta joo, nähdään kaikki ja kuullaan. Moi moi!